Hei, odota. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Kuluva vuosi on tarjonnut politiikan seuraajille runsaasti klassista poliittista teatteria, kun talous on 10 taantuman vuoden jälkeen lähtenyt nousuun ja vaalit hämöttää muutaman kuukauden päässä. Odotetusti hallitus on rohkeasti ottanut talouskasvusta kunnian siinä, missä oppositio on kieltänyt mitään parannusta edes tapahtuneen tai hallituksen ainakaan vaikuttaneen asiaan millään tavalla positiivisesti. Osa hallituksen toimista markkinoiden vapauttamiseksi ja sääntelyn vähentämiseksi varmasti edesauttaa työllisyys- ja talouskehitystä, mutta toisaalta fakta on sekin, että Suomen kansantalous on kiinni myös maailmantalouden kehityksessä. Siis niin oppositio kuin hallituskin on väitteinen oikeassa, mutta molempien markkinointia on ehostettu aika reilulla värikynällä. Kaikesta huolimatta istuvan hallituksen hatussa sulkana on se, että se on pärjännyt paljon paremmin kuin pari edellistä hallitusta yhteensä. Vasemmisto-oppositionkin olisi viisaampaa pitää enimmät mölyt mahassa ottaen huomioon, että monet ulkomaiset kansantaloudet vahvistui jo vuosia ennen kuin Suomessa edes nähtiin valo tunnelin päässä. Pirkanmaalainen yrittäjä Jokka Treskbeck laati myös kuvaajan, josta näkee kuinka työllisyyskehitys on muuttunut kuin veitsellä leikaten hallitusten vaihtuessa. Kattakaa sitä ja kertokaa mulle, että kyseessä on tosiaan vaan sattuma, kuten epätoivoisina vaaleihin valmistautuvien ei-puolueiden räyhäjät yrittää väittää. Kahdella edellisellä hallituksella, eli Vanhasen kakkosella, sekä sateenkaarihallituksella oli maailmantalouden kehitykseen nähden kaikki eväät repiä Suomen kansantalous nousuun jo 2010-luvun alussa. Silti vasta nykyhallituksen aikana työllisyys on lähtenyt reiluun nousuun johtaen yli 100 000 uuden työpaikan syntyyn. Tähän peilaten mä muistuttaisin, että esimerkiksi SDP on ottanut tavoitteekseen 100 000 uutta työpaikkaa jokaisella tämän vuosituhannen vaalikaudella. Eikä kertaakaan ole oltu edes lähellä, ei siellä päinkään. Näin ollen täytyy olla todella hyvä valehtelija, jos saa uskoteltua itselleen, että nykyinen hallitus olisi epäonnistunut edellisiin hallituksiin verrattuna tai olisi vieläpä huonoin hallitus ikinä, kuten opposition vakiomantra on kuulunut jo vuosien ajan. Vasemmistopuolueelta on saatu kuulla jatkuvaa naputusta köyhyyden, eriarvoisuuden ja kurjuuden lisääntymisestä, vaikka kaikki mittarit näyttää täysin päinvastaista. Työttömyys ja köyhyys on vähentynyt, työllisyysprosentti kasvanut, eriarvoisuus ei ole kasvanut ja niin edespäin. Suomesta on tullut kuluvalla hallituskaudella jopa maailman onnellisin kansa. Aikamoinen saavutus hallitukselta, jonka epäinhimillinen ja ihmisvihamielinen kurjistamispolitiikka leikkaa heikoimmassa asemassa olevilta, kuten vasemmistosta on totuttu kuulemaan. Onkin todella hämmästyttävää, että eräät opposition edustajat ja kansalaisjärjestöt kieltää jopa faktisten talouden tunnuslukujen merkityksen ja keskittyy mieluummin kyynelehtiin nykyhallituksen loputonta pahuutta. En mä haluaisi keksiä toisille motiiveja, mutta väkisinkin herää kysymys, että onko media ja vaalipaniikki vasemmistossa todella niin kova, että heidän täytyy turvautua jopa ilmiselvään valehteluun pelotellakseen äänestäjiä. Toisaalta, miksipä ihmisten kurjuudella uraa tekevät poliitikot ja etujärjestöt myöntäis, että asiat muuttukin paremmiksi poliittisen vastustajan keinoilla? Silloinhan sitä joutuisi myöntää, ettei oma politiikka olekaan ihan niin autuaksi tekevää kuin itselleen uskotellut. Kuten jo todettua, monet porvarihallituksen onnistumista pelkäävät vasemmistopoliitikot on väittäneet, ettei maan hallitus voi vaikuttaa merkittävällä tavalla vientivetoisen talouden kehitykseen ja että positiivinen kehitys johtuu vain maailmantaloudesta. Edustaa tällaisen väitteen tekijä mitä tahansa aatetta, niin mun kysymys kuuluu, että miksi kukaan äänestäisi puoluetta tai poliitikkoa, joka ei usko voivansa vaikuttaa talouspolitiikkaan merkittävillä tavoin? Poliitikolle, joka ei usko omiin mahdollisuuksiinsa vaikuttaa talouteen positiivisesti, ei jää oikein muuta annettavaa kuin verorahojen jakeleminen ympäriinsä. Ja yhtään sellaista poliitikkoa Suomi ei enää eduskuntaan tarvitse. Todellisuudessa hallituksella on erittäin hyvät keinot vaikuttaa kansantalouden kehittymiseen. Siksi onkin niin ikävä, ettei nykyinen hallitus ole toiminut läheskään mahdollisuuksiensa ylärajoilla. Eikä tietyistä leikkauksista huolimatta
julkisen sektorin kuluja on tasapainotettu tarpeeksi, eikä velkaantumista ole saatu loppuun edes nousukaulan. Sipilällä meni jostain syystä sisukaulaan työmarkkinajärjestöjen kanssa ja niinpä työehtosopimusten yleissitovuuden purkaminen korvattiin työmarkkinajärjestöjen sorvaamalla kilpailukykysopimuksen. Eläkejärjestelmää ei ole uudistettu, työmarkkinajärjestelmä on edelleen todella jäykkä, perustili tai perustulomallit on täysin vaiheessa, verojärjestelmän reformointi etenee aivan tipuaskeliin ja yritystukityöryhmä epäonnistu katastrofaalisesti. Kun julkinen sektori paisuu edelleen, eikä talouden huippusuhdanteesta huolimatta velkaantumista ole saatu lopetettua, niin kauppojen aukiolot ja A-oluet ruokakaupoissa on aika laiha lohtu kuitenkin. Suomen kansantalous on pienistä parannuksista huolimatta henkitoreissaan maailmantalouden savannilla makaava ruho, jonka yläpuolella poliittiset raanonsyöjät kaartelee raakkuen jakovarasta ja vaalisatasesta. Eessä on vaalivuosi, eikä puolueet enää halua myydä kansalaisille ajatusta vaikeista rakenteellisista muutoksista tai merkittävästi tiukemmasta talouskurista. Kaikesta muusta niukkuudesta nyt puhumattakaan. Vaikka kaikki tietää asioiden todellisen tilan, niin harva uskaltaa vaalien alla todeta, että Suomen lamatalkot ei todellisuudessa ole ehtinyt vielä edes alkaa. Itse asiassa näyttää todennäköiseltä, ettei ne alakkaa ennen kuin lähitulevaisuudessa häämöttävä kuivakausi runnoo meidän kansantalouden lopullisesti poloville. No nyt monesta tuntuu siltä, että Teresa taas kohtuuttomasti roimii vasemmista. Voi olla, mutta yrittäkääpä huviksenne etsiä siitä suunnasta konkreettisia ja realistisia esityksiä siitä, miten julkinen talous saatetaan tasapainoon, miten heikkenevä huoltosuhde hoidetaan kuntoon, miten ennätysvelat maksetaan pois tai miten miljardien eurojen korjausvelka kurotaan umpeen. Jos löydätte, niin ilmoittakaapa toki mullekin. Liian monen puolueen politiikka perustuu nyyhkytarinoille siitä, kuinka just omien vaalivankkureiden eteen valjastetuille äänestäjille ei mukaan annettu riittävästi sitä, tätä tai tuota. Toisten maksamaa kivaa. Hullunta on suomalaisen talousajattelun pesiytynyt jälkikeynesiläinen ajattelutapa, jonka mukaan taantuma-aikana julkista sektoria pitää kasvattaa velkaelvyttämällä, mutta nousukaudella ei saa leikata mistään. Esimerkiksi vihreistä huuetaan jo hometta kasvavaa mantraa vähäosaisesta varhaiskasvatuksesta ja eriarvostumisesta. Kaikki järkevätkin vihreiden tavoitteet, kuten yritystukien karsiminen, valuu täysin hiekkaan, kun säästetty raha halutaan siirtää saman tien budjetin menopuolelle. Vasemmistoliitosta kuuluu sama laulu ja kylkiäiseksi vaitaan vielä hallitusten tekemien säästöjen ja lähes kaikkien muidenkin päätösten peruuttamista. Li Andersson vastustaa aktiivisesti työn verotuksen laskemista samalla, kun kannattaa palkkatuen resurssien kasvattamista. Näinkö ne työnteon kannustimet todella korjataan, että verotetaan työntekijä ensin köyhäksi ja sitten jalomielisesti tarjotaan hänelle omat tulipunaiseen lahjapaperiin käärityt rahat takaisin erilaisina tukina? Demareitten Antti Rinne taas valittaa, kun hallitus ei suostu tekemään SDPn poliittisiin ohjelmiin kirjattuja miljardien eurojen menonlisäyksiä. Ja Timo Harakalla ei vieläkään näköjään riitä ymmärrys veroalennusten voimaan kansantalouden tervehdyttäjänä, kuten autoveron kanssa nähtiin. Vaan hän kuvittelee, että ongelmat voidaan ratkaista vain koventamalla riistoverotusta entisestä. Kaikesta huolimatta. Pelottavinta on se, mitä on jätetty sanomatta. Puoluekantaan katsomatta yksikään puolue ei ole ottanut määrätietoisesti kantaa sen puolesta, että meidän on todellakin pakko leikata julkiselta sektorilta miljarditolkulla menoja tai seuraava talousnotkahus vie meidät aivan ennennäkemättömän liemeen. Talouskuri, budjetin aggressiivinen tasapainottaminen, työmarkkinareformi ja julkisen sektorin leikkaaminen on jääneet suomalaisen talouskeskustelun marginaaliin, kun niiden pitäisi olla keskiössä. Jokaisen suomalaisen poliitikon täytyy muistaa, että kestävä kansantalous on hyvinvointivaltion tärkein kivijalka. Ja ikävä kyllä se kivijalka on murentunut kovaa vauhtia jo vuosia. Ja jos se pettää, niin tätä populistien toimesta eriarvoisuuden ja kuristamisen vuosikymmeneksi maalailemaan aikaa tullaan vielä kaipaan aikamoisella kaihalla.
Siksi meidän äänestäjien täytyy nyt unohtaa kaikki poliitikkojen lupailemaan nami-nami ja vaalisataset sekä kyynelsilmin luvatut tulonsiirrot ja pitää huoli, että ensi vaaleissa Arkadianmäelle lähetetään poliitikkoja, jotka on valmiita kaatamaan kitkerää lääkettä kansantalouden kurkkuun.